Tervetuloa kaikille Taiken kuntailtapäivään. Ensimmäinen Taiken kuntailtapäivä järjestettiin 25.1. Silloin puhuttiin kuntataiteilijamalleista ja tänään vuorossa on kuntien tilaratkaisut. Tilaa taiteen tekemiselle ja kokemiselle, tilaratkaisuja yhteistyössä kuntien kanssa. Heti tässä kärkeen tieto, että tilaisuus tallennetaan ja webinaari tulee tekstitettynä Taiteen edistämiskeskuksen kuntapalvelujen nettisivulle ja Taiteen edistämiskeskuksen YouTube-kanavalle. Ja se on sieltä sitten myöhemmin katsottavissa. Kaikille ilmoittautuneille lähetämme diat tiedoksi ja niitä voi toki myös sitten kysyä erikseen sähköpostilla, mikäli ei ole ennakkoon tullut ilmoittauduttua. Taiken kuntapäivä iltapäivissä ideana on järjestää noin, näitä taitaa tulla 6 vuotta, se oli noin joka toinen kuukausi, keväälle tulee 4, sitten syksylle 2 kuntailtapäivää, tämmöinen kevyt 1,5 tunnin webinaari kuntakenttää kuntien kulttuuritoimintaan kuntakenttää puhututtavasta asiasta, joka erityisesti koskettaa kuntien kulttuuritoimintaa ja kuntakenttää. Halutaan pitää webinaarit napakkana ja lyhyenä, jotta mahdollisimman monella olisi mahdollisuus näihin osallistua. Ja sen takia tehdään myös sitten myös tallenteet, että näihin aiheisiin pääsee sitten myöhemminkin kiinni ja niitä voi vaikka kollegalle vinkata, että katsoppa siellä puhuttiin tästä aiheesta. Minä olen Taina Laitinen, moderoin tänään keskustelua. Olen Taiteen edistämiskeskuksella taideasiantuntijana, kuntien kulttuuritoiminnan asiantuntijapalveluissa. Ensimmäiset työntekijät on palveluissa aloittanut viime toukokuun alusta. Taustalla on Taiken pohjatyötä henkilöstön kesken ja tämä tehtävähän pohjaa kuntien kulttuuritoimintalakiuudistukseen 2019. Linjoilla on myös kollega Esa Vienamo. Kyllä, hyvää iltapäivää munkin puolestani kaikille. Eli jos lyhyesti esittäydyn, on nyt ollut noin kuukauden päivät tässä Tainan kollegana, taideasiantuntijana. Ja tulin Taikeen, en kovin kaukaa, tulin Taikesta, mutta toisesta asiantuntijapalvelusta, eli kulttuurihyvinvoinnin asiantuntijapalvelusta, missä olin läänintaiteilijana ja nyt sitten maaliskuun alusta täällä taideasiantuntijana. Ja toimipaikkana on Tampere. Kiitos. Ja minulla siis toimipaikkana Kuopio, ollaan molemmat valtakunnallisia. Ja sitten esittelen vielä lyhyesti Annikan. Annika kertoo Turun taiteen talo -keissistä, mutta voit huikkaa tässä vaiheessa jo, että olet linjoilla. Huikkaa tässä vaiheessa. Joo, Annika Dalsteen ja Taikelan läänintaiteilijana, taiteilijan asiantuntijoiden ja välittäjätoiminnan kehittämisohjelmassa. Ja mun toimipiste on Turku, mutta alue on koko Suomi ja mä teen tosi läheistä yhteistyötä kuntien kulttuuripalvelun kanssa. Kiitos. Nyt voidaan laskea ensimmäinen puhuja ääneen, eli Vesa Platt. Myös Vesa on pitkän linjan taikelaisia ja tehnyt töitä tila-asioiden parissa pitkään. Ole hyvä, Vesa. Jees, kiitos. Mä lähden tästä vetämään. Laitetaan tuo jako päälle. Toivottavasti se näkyy. Kyllä. Joo. Lähden nyt vetämään tätä esitystä liittyen vapaan kentän tilojen ja kuntien väliseen tällaiseen problematiikkaan, josta mulla on nyt jonkunnäköinen näkemys. Olin siis Taikella töissä 2017 viime vuoden kesää asti ja tulin Taikeen töihin ihan täysin esittävän taiteen tilahaasteiden parissa, nimenomaan vapaan kentän tilahaasteissa tuolla Keski-Suomessa ja
etenkin Jyväskylässä. Jyväskylään oli alkanut muodostua aika paljon ammattimaista esittävää taidetta ja esittävän taiteen tekijöitä kerääntymään tuossa, sanotaanko, että 2000-luvun alkupuolella, ja tätä ammattimaista esittävän taiteen harjoittamista vapaalla kentällä esti etenkin se, että ei ollut sellaisia tiloja, missä sitä voisi tehdä ammattimaisesti. Että liian pieniä esityssaleja, jossa oli liian vähän ehkä niin kuin aikoja ja mahdollisuuksia niin kuin järjestää sitä. Ja hain läänintaiteilijaksi silloin ihan täysin, että lähdettäisiin kulttuuritaloprojektia viemään eteenpäin. Ja heti lähdössä päätettiin lähteä muodostamaan tässä Jyväskylän seminaarimäellä sijaitsevaan entiseen etnologian laitoksen rakennukseen kulttuuritaloa, jossa olisi kaksi esityssalia ja useita toimijoita sitten mukana. Ja siinä sitten toimin asiantuntijajäsenenä käytännössä sieltä 2017 vuodesta tuohon viime kesään, jolloin ovet aukaistiin sitten uudessa kulttuuritalossa. Samaan aikaan myöskin toimin kunnallisella puolella Jyväskylän kulttuurilautakunnassa, joten sain jonkunnäköisen näkemyksen siitä, että mikä on se niin kuin kaupungin ja näkemys siitä tähän niin kuin vapaan kentän niin kuin järjestäytymiseen ja siihen, että niin kuin mikä on kunnan mahdollisuus auttaa tällaisia toimijoita, jotka eivät tee kunnan varsinaista omaa toimintaa. Sitten vuodesta 2019 lähtien pääsi soveltamaan tätä osaamistani myöskin koordinoidessani tällaista taiteen tilat-verkostoa ja pyrin ehkä niin kuin tukemaan näitä niin kuin vapaan kentän monitaiteisia tiloja ympäri Suomea ja niiden syntymistä ja myöskin tässä niin kuin pandemia-aikana niiden selviytymistä omassa tehtävässään. Mutta jos mennään eteenpäin, mitä nämä taidelähtöiset tilahankkeet on? Ne on viimeisen 5 vuoden aikana tällaisia tilahankkeita on ympäri Suomen joitakin kymmeniä. Ne on keskittyneet lähinnä maakuntakeskuksiin ja suurempiin kuntiin. Ja millaisia ne on, niin mitä pienempi paikkakunta, sitä väljemmät raja-aidat eri kulttuurin alojen välillä tai taiteen alojen välillä on, että sitä helpommin sinne tulee. Että esimerkiksi Helsingissä tällaiset tilahankkeet on aika lailla taidealakohtaisia ja ne pyrkii vastaamaan sen taiteen alan tarpeisiin, ja sitten kun mennään pienemmälle paikkakunnalle, niin ne pyrkii vastaamaan aika usein sen koko alueen tai paikkakunnan koko sen kulttuurisektorin tarpeisiin. Ja nämä taidelähtöiset tilahankkeet on saatu pystyy todella niin kuin monista eri lähteistä tulevan rahoituksen avulla. Ja ei ole niin kuin sellaista, niin kuin ennen vanhaa saatiin ehkä jotakin tiloja pystyyn täysin valtion tuella tai täysin jonkun niin kuin mesenaattiavun turvin, niin nyt sitä rahoitusta on pitänyt hakea useista eri lähteistä. No, mitä nämä vapaan kentän kulttuuritalot tai monitaiteelliset talot kohtaa useimmiten? Nämä on sellaisia asioita, mitkä on tullut ilmi siinä verkoston koordinointityön aikana. Eli suurin haaste tietysti on rahoitus ja pitkäjänteisen rahoituksen muodostuminen. Eli pitää niin kuin todella monista
eri kanavista pyrkiä saamaan rahoitusta. Ja sitten tämä usein lähtee käyntiin niin, että joku säätiö myöntää lyhyen starttirahan tällaisen kulttuuritilan käynnistämiseen. Sitten kun se starttirahalla on saatu se tila pystyyn, niin sitten yritetään löytää se seuraava rahoituskanava sen niin kuin jatkuvuuden takaamiseksi. Yleensä silloin käännytään valtion tai kunnan tuen puoleen ja pyritään niin kuin löytämään sellainen yhteistyökumppanuus, josta niin kuin saadaan niin kuin se vahva perusjalka sille pysyvälle toiminnalle. Ja sen jälkeen sitten kaikki mitä saadaan raavittua siihen päälle, erilaiset hankkeet, lipputulot, liiketoiminta myöskin siinä, että aika innovatiivisia järjestelyjä näillä eri tiloilla on. Toinen haaste, mikä on, niin on uskottavuus, jos lähdetään niin kuin taiteilijaporukalla pitämään tällaista uutta tilaa, on vakuutettava aika usein se tilan omistaja. Harvoin kulttuuriväellä on varaa ostaa sitä omaa rakennusta. Silloin pitää vakuuttaa tilanomistaja, että tässä olisi pysyviä, hyviä vuokralaisia tulossa. Sitten pitää vakuuttaa rahoittajat ja pitää pyrkiä saamaan se yleisö ja asiakkaat löytämään heti ne tilat ja myöskin niin kuin saamaan se paikka siinä omassa piirissä. Yksi asia, mikä tuli itselle aika lailla yllätyksenä, on se, että kaavoitus itse asiassa ja kaikki, mitä liittyy kaavoitukseen ja kaavamääräyksiin, on hyvin suuressa asemassa siinä, että millä tavalla nämä kulttuuritalot, talojen niin kuin pystytys on mahdollista. Eli siinä pitää olla sekä tuonne rakennusvalvontaan, niin kuin rakennussuojeluun, museovirastoon paljon yhteydessä. Sitten pitää miettiä myöskin sitä, että mihin se rakennus on alun perin tehty. Että aika usein kulttuuriväelle tarjotaan sellaisia tiloja, jotka eivät välttämättä sovellu sitten kuitenkaan loppujen lopuksi siihen ammattimaisen kulttuurin tekemiseen. Ja silloin myöskin se rakennuksen käyttötarkoitus, vaikka siellä saataisiin suurikin remontti aikaiseksi, niin sitä pitää muuttaa aika paljon. Sitten teknisiä haasteita on tosi paljon. Tekniikka on yllättävän niin kuin kallista, ja varsinkin nyt tällä hetkellä, kun on maailmanlaajuinen komponenttipula, niin kaiken uuden hommaaminen saattaa olla hyvin aikaa vievää, ja ne investoinnit on aika mittavia. Ja sit niin kuin tämä akustiikka liittyy myöskin tuohon käyttötarkoituksen muutokseen, että aika harvoin näitä tiloja on suunniteltu siihen esimerkiksi esittävään taiteeseen tai vastaavaan, jolloin tilojen akustiikkaan pitää pistää aivan valtavasti panoksia, jotta niistä tulee kunnolliset. Sitten myöskin tällaiset ihan ylläpito- ja huoltoasiat, jotka eivät välttämättä ensimmäisenä nouse esiin, kun mietitään, että kulttuuritalo pitäisi saada pystyä, että siellä on kuitenkin se taiteellinen tekeminen tai kulttuurin tekeminen ensisijaisena, mutta sinne liittyy myöskin kaikkea tällaista huoltoasiaa siihen oheen. Sitten yhteiskäyttö. Mitä enemmän toimijoita, erilaisia toimijoita tuollaiseen kulttuuritaloon tulee, niin sitä enemmän erilaisia intressejä ja tarpeita on. Joillakin saattaa olla sellainen tarve, että heillä on niin kuin käytännössä kuusi päivää viikosta jotakin esitystoimintaa, ja toiset saattaa olla, että kerran kuukaudessa pidetään joku yksi tilaisuus, ja sitten niin kuin pitäisi pyrkiä sovittamaan näitä toimijoiden erilaisia intressejä ja tarpeita yhteen niin, että se soveltuu mahdollisimman monelle. Ja sitten tämä yleishyödyllisyys on yksi sellainen asia, eli monet rahoituskanavat edellyttää sitä, että toiminta on yleishyödyllistä, ja samaan aikaan, kun sitä rahoitusta pitää raapia mahdollisimman monesta paikasta, niin se liiallinen liiketoiminta saattaa estää sitten toisten rahoitusten saamisen, ja se on
se on melkoinen haaste, jossa näiden tilojen pitää luovia. No, tähän olen kerännyt vähän hallintamuotoja, mitä näillä kulttuuritiloilla on, ja niiden vahvuuksia ja heikkouksia. Eli jos tilaa pyörittää yhdistys, niin se on yhteisöllinen ja selkeä päätöksenteko ja yleishyödyllinen. Mutta heikkoutena on, että se ei taivu kaikkeen toimintaan välttämättä. Sieltä saattaa liiketoiminta-aspekteja joutua viemään esimerkiksi yrityksen taakse, jolloin sitten tulee taas tupla kirjanpitoa ja vastaavaa. Osuuskunta on vahvuutena, siellä pystytään harrastamaan sitä liiketoimintaa yhteisöllisesti, mutta sitten heikkoutena on omistussuhteet, että etenkin sellaisissa kulttuuritiloissa, jossa investoidaan paljon johonkin spesifiin toimintaan, niin silloin sitä ei välttämättä, se omistus jakautuu kuitenkin siitä investoinnistakin myöskin tasaisesti, ja se ei välttämättä sovellu ihan niin kuin kaikille yhteisöille. Sitten osakeyhtiö on selkein verottajan kannalta paras, mutta sitten saattaa olla hyvin niin kuin kasvoton noita niin kuin, yleisöä kohtaan, että ei välttämättä niin kuin pysty samaistumaan siihen, ja sitten se ei myöskään ehkä pysty joustaa ihan niin paljon sen niin kuin tarkoituksen mukaan, vaan pitää ajatella ehkä se liiketoiminta edellä. Sitten olen kerännyt tähän, että on ollut tässä seurannut sivussa myöskin näitä niin kuin julkisomisteisia tilahankkeita, jota tehdään kulttuurin tarkoitukseen. Tästä on muutamia poikkeuksia, onneksi niin kuin tuolla Turussakin on hienosti käynyt, josta Annika kertoo myöhemmin lisää. Mutta aika usein nämä julkisomisteiset tilahankkeet on pitkäkestoisia hankkeita. Ne tulee jonkunnäköiseen sellaisen budjettisyklin ja investointisuunnitelman ajamina, ja usein kun se tilatarve herää, niin se on käytännössä aika välitön. Eli siinä saattaa niin kuin mennä liian pitkään ennen kuin sitten saadaan se julkinen hanke valmiiksi. Sitten tämä kulttuuritoimijoiden vähän niin kuin itsemäärääminen siellä tilassa. Aika usein halutaan toimia mahdollisimman vapaasti ja mahdollisimman luovasti näissä tiloissa, ja kun ne on julkisesti omistettu ja siellä on jonkunnäköinen kiinteistöhuolto ja myöskin niin kuin jonkunnäköiset säännöt, jotka saattaa niin kuin aiheuttaa sitä kitkaa sitten tekijöiden ja omistajan välillä. Ja sitten mitä olen usein kuullut myöskin on se, että sitten tämä julkisen omistajan tai kunnan toiminta on aina jossain määrin ensisijaista nähden sitten ulkopuolisiin toimijoihin. Eli siinä menee aina sen omistajan oman toiminnan ajattelu ja niin kuin toimintasuunnitelmat sen muun toiminnan yli. Esimerkiksi, jos nyt ottaa esimerkiksi, että on joku kaupunginteatteri, joka pyrkii avaamaan omaa toimintaansa ulkopuolisille, niin siellä usein käy niin, että se on kuitenkin, se toiminta pyörii sen kaupunginteatterin oman toiminnan ehdoilla, ja ne saattaa olla aika haasteellisia ne yhteistyökuviot. Ja julkisen toimijan hankinnat on aina julkisia, ja siitä syystä ne saattaa tulla kaupungille yli hintaan. Eli siinä vaiheessa, kun tehdään hankintaprosesseja, niin varataan budjettivaroja, ja jos on yhtään järkevämpi tarjoaja, niin myöskin käy katsomassa, että paljonko se sinne budjettiin ollaan varattu rahaa näihin hankintoihin. Eli onko se sitten muun kulttuurin tukemisesta pois.
No, kunnan kannalta. Nämä on sellaisia asioita, mitä pitää harkita näissä vapaan kentän tilahankkeiden tukemisessa. Eli yhdenvertaisuus, mikä on tällaisen hankkeen jälkeen taiteenalojen väliset suhteet, saako siellä jotkut taiteenalat, jotkut yhdistykset enemmän tukea kaupungilta kuin yksittäiset tekijät. Sitten voidaanko nähdä tilat avustuksina. Eli nyt on esimerkiksi Tampereen kaupungilla on se malli, jossa sekä nämä niin kuin tilat että rahoitus on samassa kokouksessa päätettävänä, jolloin ne ollaan saatu koottua aika lailla niin kuin hyvään pakettiin. Sitten mitä kunnan kannattaa pyrkiä miettimään on se, että mikä on oikeasti paras hallintomalli tilan pystyttämisessä. Onko se niin, että kunnan kulttuuripalvelut on vuokralla ja toimijat vuokraa sitten omia tiloja sen kautta, tai onko toimijat suoraan vuokralla ja kunta avustaa heitä. Kannattaako kunnan miettiä niin kuin omista jotain tällaista säätiömallia, jossa saataisiin niin kuin pääomitettua jonkunnäköistä niin kuin, ehkä itsenäisempää toimintaa, vai onko niin kuin suoraan tällainen oman kulttuuriyhtiön niin kuin kaapelitehdas, verkatehdas tyylisen mallin luominen tällaiseen tilaan järkevin malli. Ja sitten mitä kaikista aina pitää miettiä on tämä rahoitus. Aina uusi tila, uudet toiminnot, niin ne tarkoittaa usein budjetin kasvattamista, mikä sitten aiheuttaa paineita siellä budjettipuolella. Tässä on ehkä muutamia asioita, miten niin kuin näitä miten voi tukea investointeja, kulttuuritilainvestointeja, mikäli toiminta ei ole kaupungin omaa toimintaa. Voiko kaupunki lahjoittaa niin kuin, jollain tavalla niihin investointeihin, takaamaan mahdollisesti investointeihin lainoja tai vastaavia. Aika usein vastaus on tällaisiin, että ei, ainakin näin omasta kokemuksesta. Ja miten kunta voi varmistua siitä, että kulttuurin varattut avustusrahat ei mene kiinteistösijoittajien taskuihin. Eli voiko kunta pitkäjänteisesti rahoittaa toimintaa, joka on sellaista niin kuin vuokraan perustuvaa rahoittamista. Eli pitääkö kunnan hyväksyä aina kustannusten korvaukset. Eli aika usein nämä kulttuuritilat kasvattavat myöskin kiinteistöjen arvoja, jolloin myöskin nuo kiinteistöomistajat haluavat sitten nostaa niitä vuokria. Ja sitten, et voiko olla sellaisia yhteistyömalleja kunnan ja toimijoiden välillä, joka voisi niin kuin olla mahdollista, että voiko kunta sitoutua tilojen vuokraamiseen esimerkiksi pitkäjänteisesti. Ja sitten viimeiseksi, tosi lyhyesti, mä oon jo yliajalla, haluan puhua vähän vaikuttamistyöstä ja siitä, että millä tavalla näitä niin kuin isoja hankkeita saa maaliin. Ja suurille onnistuneille viimeaikaisille tilahankkeille on ollut olennaista se, että tavoiteltu päärahoittajataho on lisännyt tämän kulttuuritilan omaa strategiaansa tai kulttuurisuunnitelmaan aktiivisen vaikuttamistyön kautta. Ja vaikuttamistyössä on tietenkin pystyttävä näyttämään talousvaikutukset, tilojen aktuaalinen tarve ja osoittamaan se käyttöaste sekä pystyttävä esittämään positiiviset vaikutukset koko sen kulttuurin kentällä, ei pelkästään niiden tekijöiden, jotka sinne tilaan on suunniteltu, vaan koko sen paikallisen kulttuurin kentällä. Ja siinä vaikuttamistyössä on lähdettävä siitä, että
kahdesta kysymyksestä, että mikä on se ylivoimainen arvo sille rahoittajalle, joka sitä toimintaa rahoittaa, jonka se tilahanke voi tarjota. Eli käytännössä se, että mikä on se asia, mitä se rahoittaja saa vain näiltä toiminnoilta, ja mikä on sen kulttuuritilan tai talon arvo toimijoille tai asiakkaille. Kyllä. Tässä lyhyesti kulttuurin vapaan kentän tiloista ja kaupungin välisistä tai kuntien välisistä suhteista. Kiitos. Kiitos, Vesa. Meillä on kuntailtapäivissä lyhyet puheenvuorot. Asioista voisi toki keskustella paljon, paljon pitempään. Voitaisiin ottaa tähän väliin, onko nyt jollakulla niin kuin, erityisesti Vesalle kysymys. Voi varmasti yhdelle kysymykselle on aikaa, ja sitten meillä on kolmen jälkeen on sitten keskustelu aika vielä varattu erikseen. Ei taida olla. Jatketaan Annikan puheenvuoroon Turun Taiteen talosta. Joo, kiitoksia. Ole hyvä. Kiitos paljon. Jaan täältä. Noin, ja näkyykö? Näkyy. Kyllä, näkyy. Kiitos. Hyvä, kiitti. Eli hypätään Turkuun ja hypätään Turun Taiteen taloon. Eli viime vuoden syksynä lokakuussa Turun kaupunginhallitus päätti hankkia omistukseensa Turun keskustasta 6 rakennuksen kiinteistön vanhasta historiallisesta Rettigin korttelista, ja se on tässä kuvassa näkyvä kokonaisuus. Ja tarkoituksena tälle hankinnalle oli, että siihen perustetaan Taiteen talo. Ja tämä on aika historiallinen päätös varata näin paljon neliöitä näin keskeisestä kohteesta. Ja tässä nämä kaikki, tai iso rakennus, päärakennus, on siis vanha Rettigin tupakkamakasiini. Se on rakennettu joskus tuossa 1920-luvulla, ja sitten nämä muut rakennukset on osittain vähän vanhempia 1800-luvulta, ja tämä kiinteistö rajautuu Turun vanhimpaan katuun, Luostarin välikatuun, joka tuossa just sopivasti rajautuu kuvasta ulos. Tuossa on sisäpihan näkymä, ja tuossa näkyy noita vanhempia rakennuksia, sit siellä pilkistää Tuomion kirkon torni siellä takana. Tässä koko kiinteistössä on tilaa noin 8000 neliötä, ja tuossa päärakennuksessa itsessään on 5000 neliötä, ja loput tulee sitten näistä muista matalammista ja vanhemmista rakennuksista. Ja mikä tässä oli niin poikkeuksellista tässä hankkeessa, tässä Taiteen talon perustamisessa, oli tämä nopea aikataulu. Kaikki tapahtui hurjan nopeasti. Mä kerron kohta siitä lisää. Ja sitten, mikä oli todella merkittävää, oli se taidetoimijoiden iso osuus ja vaikuttamistyö. Taidetoimijoiden verkosto, joka tässä oli aloitteellinen ja jonka vaikuttamistyöllä oli todella iso merkitys. Ja mä näytän vielä yhden selventävän kuvan, että missä me oikeastaan tässä Turussa ollaan. Eli tuossa näkyy toisesta suunnasta nyt tuo päärakennus ja noin matalammat jää tuonne piilon rakennuksen taakse. Eli Aboavetus Arsnavan museo, mikä rajautuu tästä kuvasta ulos, on tuossa vasemmalla puolella, niin se on perustettu Rettigin palatsiin. Eli tämän tupakkatehtailijan palatsiin, joka on rakennettu 1920-luvulla. Ja sieltähän löytyy sit muinainen Turku, keskiaikaiset korttelit sieltä rakennuksen alta. Ja Katedraalskolan, joka näkyy tuossa taaempana, se on Suomen vanhin koulu. Sitten siinä näkyy Brinkkalan talo tuossa Suurtorin laidalla. Se on tämä legendaarinen joulurauhan julistus. Ja sitten vanha raatihuone on siinä. Tämä on siis kaikki tätä Turun vanhinta rakennuskantaa
tuomiokirkko rajautuu just ulos kuvasta. Tämä sijainti Taiteen talolla on hyvin erityinen, tämä historiallinen konteksti, missä me ollaan. Tämä on myös kaupungin arvokkainta tonttimaata. Ja tämä on aika huikeaa, että tänne juuri sijoitetaan Taiteen talo. Ja Turku perusti, Turun kaupunki päätti joulukuussa kokouksessaan perustaa Turun Taiteen talo Oy:n, Konstens Hyysi Åbo AB. Ja tämän osakeyhtiön tehtävä on hallinnoida ja suunnitella Taiteen talon toimintaa. Eli tämän kiinteistön omistaa kaupunki ja yhtiö Oy siis tuottaa tätä kulttuuritoimintaa. Ja yhtiön tavoite on tukea taiteen ja kulttuurin ammattilaisten työllisyyttä, kasvattaa ja kehittää sitä, tehdä tästä Taiteen talosta vetovoimainen eri taiteenaloja yhdistävä kohtaamispaikka ja tehdä sitä yhteistyössä kulttuuritoimijoiden ja luovan talouden yritysten, kaupallisten yritysten ja korkeakoulujen kanssa. Eli tämä on pähkinänkuoressa osakeyhtiön tavoite ja tehtävä. Ja miten tähän sitten niin kuin päästiin tähän tilanteeseen? Mitä tässä on taustalla? No tässä on tietenkin taidetoimijoiden tilakriisi taustalla. Eli vuonna 2020 kesän aikana havahduttiin Turussa siihen taidetoimijat, eli vapaan kentän ja kolmannen sektorin toimijat, että tilat alkaa mennä alta. Ja näinhän on käynyt vuosikymmenten varrella monesti, ja tämä on tuttua monissa muissakin kaupungeissa ja kunnissa. Mutta Turussa oli yhtäkkiä tämmöinen poikkeuksellinen tilanne toisistaan riippumattomista syistä usealta toimijalta yhtä aikaa. Oli tilat lähdössä vuonna 2021 vuoden loppuun mennessä. Ja tässä oli eri alojen toimijoita, isoja toimijoita, pieniä toimijoita. Nämä tilojen häviämiset liittyy kaavoituskysymyksiin, erilaisiin kaupungin kehittämispäätöksiin. Yksityisiä omistajia oli suurimmassa osassa näistä kiinteistöistä ja asunnoiksi niistä aika moni on muuttumassa. Mutta että tässä mä keräsin tämmöisiä lukuja ylös tuossa viime vuonna, minkälaisista toimijoista on kyse. Ja tässä on nyt pelkästään näitä yhteisötoimijoita. Eli näissä luvuissa on mukana yksittäisiä, mutta mä en ole luetellut niitä erikseen. Eli tässä oli isompia toimijoita, niin kuin Suomen taiteilijaseuran ateljeesäätiö, esittävää taidetta useita, Barkkerteatteria, Ylioppilasteatteria, Mundoa, sanataiteen edustaja Kirjantalo, joka on siis Varsinais-Suomen koko alueen tämmöinen niin kuin alueellinen toimija, kamarikuoroa, Turun taidegraafikoita ja sitten valtava määrä yksittäisiä taiteilijoita ja luovan alan toimijoita. Ja nämä luvut antaa vähän osviittaa siitä, että minkä kokoinen tämä kriisi oli. Ja tämä tietenkin havahdutti sitten taidekentän. Ja Turussa on toiminut vuodesta 2017 tämmöinen taidekahvit-verkosto. Siihen kuuluu 60 eri taiteenalan toimijaa. Ja rajaus menee sillä tavalla, että he ovat kaikki Turun sopimuskumppaneita tai saavat toiminta-avustusta kulttuurilautakunnalta. Verkosto on hyvin vapaamuotoinen. Tänä vuonna se aukeaa myös harrastustukea saaville. Ja verkosto tapaa kuukausittain ja tekee tiivistä yhteistyötä myös kaupungin kanssa. Eli tämä niin kuin viestinnällisesti tämä dialogi sujuu hyvin. Verkoston tehtävä on tehdä taidekenttää näkyväksi ja ottaa osaa yhteiskunnalliseen keskusteluun ja verkosto keskittyy vaikuttamistyöhön. Ja tämän verkoston olemassaolo oli ehkä se, joka nosti tämän Taiteen talo -hankkeen niin nopeasti julkisuuteen ja niin nopeasti eteenpäin. Eli meillä oli olemassa jo valmiina verkosto, joka on aktiivinen ja joka on kokenut vaikuttamistyössä. Ja tämä oli hyvä pohja sille, että kun me havahduttiin tähän tilakriisiin, niin miten me päästään eteenpäin. Ja verkosto loi strategian sille, että miten tätä kriisiä pitää lähteä purkamaan. Tuli idea tästä Taiteen talosta. Kuvataiteilijat löysivät tämän sijainnin. Tämä oli siis
Stiftelsen för Åbo Akademin omistama kiinteistö, jossa oli toiminut aiemmin Yrkeshögskolan Novia, mutta talo oli ollut tyhjillään jo useamman vuoden. Ja tämä löytyi kohteeksi. Nämä 8, tai silloin puhuttiin päärakennuksesta, eli 5000 neliöstä. Saman tien ymmärrys oli se, että nämä neliöt eivät välttämättä kaikille riitä, mutta tästä lähdetään. Ja tätä lähdettiin viemään, tästä luotiin visio, tätä lähdettiin viemään tämmöisellä niin kuin yhteiskehittämisen ajatuksella, eli jaetun omistajuuden käsitteellä. Tästä tehtiin houkutteleva, uskottava ja hyvä tapa hoitaa tilaongelmat Turussa ja samalla saada paljon enemmän aikaiseksi. Eli luotiin sellainen visio, joka oli asiantuntijoiden tekemää. Ja tässä on ehkä tämä Taidekahvit-verkoston voima. Se on asiantuntijoiden verkosto ja se on hyvin yhtenäinen ja se kokoaa eri kokoiset ja erilaiset taidetoimijat yhteen. Ja mikä se mun rooli oli tässä kaikessa? Mä olin aloitteellisena tässä. Mä olen ollut koordinaattorina. Mä olen ollut semmoinen kokoava, yhteen kokoava voima tässä. Mä olen ollut myös se, joka on käynyt näitä neuvotteluita tai olen ollut yhteydenottaja ja neuvottelija. Eli ikään kuin koordinaattori tälle taidetoimijoiden ryhmälle. Ja me tehtiin tosi paljon yhteistyötä jo tässä suunnitteluvaiheessa korkeakoulujen kanssa ja pohdittiin näitä eri aspekteja, mitkä tämmöiseen Taiteen talon visioon liittyy. Meillä oli työpajoja, meillä oli seminaareja. Viimeisin seminaari marraskuussa pidettiin jo kaupungin kanssa yhteistyössä. Meillä on ollut tosi tiivis suhde kaupungin kehittämistyön kanssa tässä koko ajan. Ja se on ollut ehkä se, mikä tätä on vienyt eteenpäin. Sitä on tehty sellainen yhteisellä ajatuksella. Ja se visio, mikä taidetoimijat loi viime keväänä, oli, että Taiteen talo on eri taiteen alojen ammattilaisten monimuotoinen kulttuurikeskus Turussa. Se on kohtaamispaikka sekä kaupunkilaisille että matkailijoille ja se tuottaa kulttuurielämyksiä ja tapahtumia. Ja Vesa tuossa äsken mainitsi tästä uskottavuudesta ja me luotiin sellainen visio, joka on uskottava ja joka kiinnittyy suoraan siihen, millaista kulttuuria Turku kaupunkina haluaa edistää. Ja me tuotiin esiin sen Taiteen talon hyödyt, mitä erilaisia hyötyjä sillä on Turulle imagollisesti tai kaupungin visioon. Ja myös se sellainen ansaintalogiikan ja elinkeinoharjoittamisen näkökulma, mitä taide ja kulttuuri tuo mukanaan. Minkä koronakin toi esiin sen, että kulttuuri on elinkeinoalana sellainen, johon kannattaa satsata. Ja tuotiin tämä kestävän kehityksen näkökulma. Ja kaiken tämän alla meillä oli koko ajan kirkkaana se ajatus, että taide itsessään on arvokasta ja merkittävää ja sitä tulee edistää. Ja tästä löytyi sellainen yhteisymmärrys päättäjien kanssa. Ja tässä niin kuin momentum oli oikea, ajankohta oli sattuman onnekkaasta syystä oikea, koska viime keväänä käytiin kuntavaalit, eli kulttuurin kysymykset oli tosi kiinnostavia just sillä hetkellä, ehkä kiinnostavampia kuin vaalien välisinä aikoina. Turussa käytiin samaan aikaan myös pormestarivaali, eli meillä oli vielä enemmän niin kuin vaikuttamisen mahdollisuuksia. Ja sitten samaan aikaan Turku itse lanseeras vanhan kaupungin kehittämissuunnitelman, joka on siis osa Turun keskustan kärkihanketta. Ja tämä taidetoimijoiden visio Taiteen talosta istuu aivan saumattomasti tähän vanhan kaupungin kehittämissuunnitelmaan, jossa jo joka tapauksessa haettiin kulttuuria ja taidetta siihen mukaan. Ja taidetoimijat tässä vaikuttamistyössään otti kiinni näistä kaupungin tavoitteista ja kulttuurin kehittämissuunnitelmista, kulttuuristrategiasta, joka Turussa kulkee nimellä kulttuurilupaus. Ja tämä Taiteen talon strategia ja visio oli yhteneväinen
kaupungin oman strategian ja kulttuurilupauksen kanssa. Taidetoimijat me järjestettiin pormestarin vaalipaneeli, esimerkiksi kulttuuriaiheinen sellainen. Tehtiin isoa mediavaikuttamistyötä. Ja perinteisestä printtimediasta someen kaikki kanavat oli käytössä. Paljon tehtiin henkilökohtaista vaikuttamistyötä ja henkilökohtaista kontaktointia mediaan. Ja sitten just näissä henkilökohtaisissa kontakteissa se, että kierrätettiin päättäjiä tutustumassa tähän kohteeseen näyttämällä ne paikat eri Turun päättäjille, eri puolueiden eri päättäjille. Ja sitten sen lisäksi meillä oli myös opetusministeri Li Andersson ja tiede- ja kulttuuriministeri Antti Kurvinenkin tutustumassa tiloihin Turun kaupungin itsensä kutsumana. Eli tätä tilaa tehtiin tunnetuksi ja tätä visiota, tätä konseptia tehtiin tunnetuksi. Ja mitä sitten tapahtui viime vuoden aikana? Me aloitettiin tällä taidetoimijoiden ryhmällä helmikuussa tämä meidän kampanja. Ja kesäkuussa kaupunginhallitus päätti vuokrata ja Rettiikin kiinteistöstä, joka vielä silloin oli siis Tittelsen Fobo Akademiin omistama, niin 2 kerrosta Suomen taiteilijan seuran ateljeesäätiölle. Ja sitten samalla kaupunki päätti, että se käynnistää valmistelun pysyvien taiteilijatilojen toteuttamiseksi. Ja sitten tässä mainitaan tämä yhteistyö taiteilijayhteisöjen käynnistämän selvityksen kanssa. Tässä vaiheessa taiteilijayhteisö Taidekahvit oli siis tehnyt omaehtoista selvitystä. Kaupunki oli myös tuottanut tästä tilaongelmasta kohdistuvaa kartoitusta. No sitten syyskuussa tuli tämmöinen yllätyskäänne. Turussa toimii Pro Manila-säätiö, joka ylläpitää ja vetää Manilan kulttuuritehdasta tuossa Aurajoen alavirrassa lähempänä satamaa. Pro Manila-säätiö ilmoitti, että he haluaa ostaa Rettiikin kiinteistöä ja tehdä siitä vastaavanlaisen kulttuuritehtaan. Lokakuussa Turun kaupunki päätti hankkia tämän kiinteistön itselleen ja tehdä siitä taiteen talon. Ja tähän päätökseen liittyy se, että sitä halutaan myös tehdä yhteistyössä Pro Manila-säätiön kanssa, jolla on siis kokemusta kulttuuritehtaista. Ja sitten joulukuussa kaupunki päätti perustaa 2 osakeyhtiötä, eli tämän jo mainitun Turun taiteen talo Oy:n, joka hallinnoi taiteen taloa. Ja sitten kiinteistö on Rettiikin tupakkatehtaan, joka vastaa tästä kiinteistöstä. Eli kiinteistön huolto on tällä keskinäisellä kiinteistöosakeyhtiöllä. Ja sitten hallinta, vuokralaiset, toiminnan suunnittelu on osakeyhtiöllä. Ja se, missä me mennään nyt, on, että tämä taiteen talon visio, taiteen talokonsepti on juurrutettu kunnallispolitiikkaan ja yleiseen keskusteluun. Tämä on kaupunkilaisia valtavasti kiinnostava aihe. Se on hyvin tunnettu aihe myös. Taiteen talo on osa pormestariohjelmaa ja niin kuin jo mainitsin, se on osa keskustan kärkihanketta ja Turun kulttuurilupausta. Se on myös, Turku on julkaissut tänä keväänä uuden julkisen taiteen ohjelman ja taiteen talo liittyy siihenkin tietenkin. No, taiteilijan näkökulmasta moni on vielä vailla pysyviä tiloja. Ateljeesäätiön kuvataiteilijat on muuttanut tämän kuun alussa taiteen taloon, mutta on ensimmäisiä taiteilijoita, jotka on saanut sieltä pysyvät tilat. Toiminnan suunnittelu on siis käynnissä. Osa näistä tilansa menettäneistä tulee löytämään tilat taiteen talosta. Kaikille tila ei riitä. Osalle on tilaa löytynyt tässä vaiheessa jo muualta. Ja tämä kohtuuhintaisuus tarkoittaa sitä, että niihin tiloihin halutaan sekä kaupallisia toimijoita, eli luovien alojen toimijoita, ja sitten taiteen ja kulttuurin toimijoita. Ja kaupunki on sitoutunut subventoimaan vuokraa avustuksen muodossa näille taide- ja kulttuuritoimijoille. Ja kun taiteen talo Oy perustettiin, sen 7-henkisen hallitukseen varattiin 2 paikkaa kulttuurin vapaan kentän edustajille. Ja Taidekahvit sai valita nämä edustajat. Mä toimin toisena näistä hallitusjäsenistä. Ja tällä hetkellä hallituksella on työn alla toimitusjohtajan
valitseminen. Eli haku oli tuossa alkukuusta ja nyt me päästään ensi kuussa valitsemaan toimitusjohtaja. Eli toiminta pääsee käyntiin. Ja meillä on avajaiset 14. toukokuuta ja kesäksi me olemme luoneet tällaisen pilotin ja palkanneet tuottajan sille. Eli me olemme kutsuneet, meillä oli avoin haku viime perjantaina umpeutu erilaisille toiminnoille, pop-up-toiminnoille ja tapahtumille. Ja tästä kesästä tulee tämmöinen pilotti, missä me nähdään, että mitä kaikkea Taiteen talossa voi tehdä ja mistä meidän ehkä pitää ottaa oppia. Mutta tämä on pähkinänkuoressa Turun Taiteen talo. Miten se sai alkunsa ja mikä oli tämä taiteilijoiden, taidetoimijoiden vaikuttamistyön voima tässä hankkeessa ja miten me ollaan päästy taidekenttä yhteistyössä kaupungin kanssa tähän vaiheeseen. Eli kiitoksia mun puolestani. Kiitos Annika. Täällä tulee uploadeja Teamsin kautta. Kiitos, kiitos. Onko Annikalle nyt suoraan kysymystä, kommenttia? Mari Aholainen, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Olipas mukavaa kuulla näin mittavasta hankkeesta. Mä oon tosiaan Jyväskylästä kulttuuripäällikkö ja täytyy sanoa, että harvoin ainakin niin kuin näin nopeasta prosessista kuulee ja tosi hyvä kyllä, että niin kuin nyt näin vahvasti tuli tämä niin kuin poliittinen sitoutuminen ja tavallaan sen puolen niin kuin olennaisuus tässä sun puheenvuorossa. Ja varmasti niin kuin sellainen, mä huomasin, kun tuossa sähköpostiin tuli samalla, kun puhuit tuosta, niin tällaisia niin kuin tila-asioista, ehkä vähän niin kuin kärjekkäitä kommentteja, niin varmaan tämmöinen niin kuin yhteistyö, jopa niin kuin kompromissejakin täytyy hakea, ja tavallaan niin kuin sitä sellaista niin kuin yhteistä säveltä puolin eikä toisin, että mä luulen, että semmoinen niin kuin vastakkainasettelu ei näissä kauhean pitkälle kyllä, tai sillä ei pötkitä pitkälle. Mutta niin kuin näyttikö, miten te saitte niin kuin pysymään tämän prosessin niin kuin näin tälleen niin kuin nätisti näpeissä? No mä luulen, että tämä niin kuin yhtenäisyys tulee siitä, että tämä Taidekahvit-verkosto on toiminut jo niin monta vuotta ja on tosi aktiivinen, eli tapaa kuukausittain ja siellä on niin kuin noin puolet verkoston jäsenistä on aktiivisesti mukana. Että siellä on sellainen niin kuin yhteisen tekemisen idea ja ajatus. Et se niin kun piti sen taidot toimia yhtenäisinä ja tavallaan se niin kun kompromissihakuisuus oli valmiina jo läsnä, ettei voida mennä niin kun vain yksien toimijoiden parhaalla, vaan pitää löytää se yhteinen hyvä. Ja sitten verkostossa on jo valmiiksi aika paljon poliittista osaamista. Eli se auttoi tietenkin hirveän paljon, että verkostossakin ymmärrettiin jo, miten niin kuin kuntahallinto toimii ja miten poliittiset prosessit toimii. Eli oli se ymmärrys siitä, että miten tämän tyyppinen hanke voisi päästä eteenpäin, mitä mahdollisuuksia sillä on. Ja siitä ehkä tuli tuo vahva kiinnittäminen tuohon Turun omiin kulttuuritavoitteisiin ja niin kuin esimerkiksi työllisyysinvestointiajatuksiin, että me haettiin tosi paljon asiantuntemusta verkostossa myös. Meillä oli oma lakimies, tämmöinen lakimiespalvelut käytössä, missä me pohdittiin niitä eri oikeusaspekteja, niin kuin vaikka tuollaisesta verotuksellisesta juridiikasta ja tämmöisestä. Ja sitten pohdittiin myös ihan siis kiinteistökysymyksiä ja niin kuin tämmöisiä. Meillä oli hyvin sellaista niin kuin asiapitosta se tekeminen. Et unelmoitiin isosti, mutta se oli hyvin asiapitoista ja niin kuin sillä tavalla asiantuntemusta hyödyntävää. Mä luulen, että tässä näillä neuvottelun niin kuin faktoilla meillä oli niin kuin hyvä positio kaupungin kanssa neuvotteluihin. Ja sitten kun kaupunki on jo valmiiksi, oli tämä hyvä dialogi verkoston kanssa, niin pystyttiin niin kuin aika nopeasti pääsemään siihen itse asiaan, että mitä taidetoimija ehdottaa ja miksi tämä on niin kuin kannatettavaa. Tämmöisiä
aspekteja toisin esiin. Kiitos. Lasketaan tässä. Kiitos Annika. Jatketaan keskustelua vielä 3 jälkeen. Meillä olisi nyt tähän väliin vielä 1 puheenvuoro. Eli Taidekeskus Jetta Huttunen, vastaava tuottaja. Ole hyvä. Kiitos ja terve kaikki. Kiitos kutsusta. Mahtava olla täällä kertomassa Taidekeskus Kulttuurikauppilan toiminnasta. Tämä liippaa hienosti noita edellisiä puheenvuoroja, eli tietynlainen tämmöinen menestystarinahan tämä meilläkin on vähän niin kuin tuo Turun taiteen talo, mutta vaan paljon pienemmässä mittakaavassa. Mutta ihan samat ikään kuin, niin kuin esteet ja tällaiset niin kuin taklattavat ongelmat oli siinä alkuvaiheessa. Mä jaan täältä nyt sitten tämän mun hetki pieni esityksen, kun mä yritän osata tehdä sen. En osaa näköjään. Hetki. Just painoin väärää nappulaa tuossa, niin nyt se ei ymmärrä mua tää enää. Tää on tää demo-efekti. Joo, se on just se. Ootapa, kun mä laitan nyt ton jaon pois. Noin. Ja nyt mä uudestaan jaan. Eli nyt. Hetki. Tulisiko nyt näkyviin? Nyt on näkyvissä ja sitten kun laittaa esitysmoodi, niin sitten sen pitäisi näkyä semmoisena isompana. Eli nyt näkyy vieressä vielä ne diat. Joo. Nyt on hyvä, kiitos. No niin, okei. Eli niin niille, jotka ette tunne tätä keissiä, niin kuin sanotaan, niin olemme siis Iissä. I on noin 40 kilometriä Oulusta pohjoiseen, Iijoen suulla, käytännössä siis meren rannassa, tämmöinen hyvin vanha, kulttuurihistoriallisesti vanha pitäjä. Ja varmaan nykyään olemme kaikista tunnetuimpia kuntana meidän ilmastotoimista, mutta myös tietyissä piireissä olemme aika tunnettuja tästä meidän taidetta. Tuotannosta. Ja mun nimi on tosiaan Jetta Huttunen ja mä oon toiminut Taidekeskus Kulttuurikauppilan vastaavana tuottajana 2020 alusta lähtien, mutta sitä ennenkin olen sitten ollut siellä erinäisissä muissa hommissa. Muun muassa tuottamassa Art E-biennaalia aikaisempina vuosina. Ja tosiaan I on pieni kunta. Kunnassa on noin vajaa 10 000 asukasta. Ja tämä projekti, jolla tämä kulttuurikauppila tähän kuntaan perustettiin, niin se tiivistyy tämmöiseen lauseeseen kuin tuhkasta kulttuurikeskukseksi. Eli meillä oli, mä niin naurattaa, kun toi Annikan, niin kun sä käytät ihan samoja sanojakin, että meillä oli myös taidetoimijoiden aktiivinen verkosto. Tosin se oli vaan paljon pienempi kuin teillä, mutta meillä oli taidetoimijoiden aktiivinen verkosto, joka oli jo vallannut tämmöisen vanhan kansakoulun omiksi työtiloikseen, mutta sitten kävi niin, että se kansakoulu tuhoutui tulipalossa 2003, ja ne oli ihan muutaman vuoden kerennyt nämä paikalliset taiteilijat niin kuin olla toimia tässä rakennuksessa. Ja sitten kun kävi näin, niin kunnassa oli siihen aikaan hyvin vahva tahtotila lähteä näiden paikallisten taiteilijoiden kanssa rakentamaan tämmöistä kulttuurikeskusideaa, taidekeskusideaa. Ja sitten päädyttiin siihen, että IIN kunta hakijana ja omarahoittajana haki tämmöistä isompaa EU-hanketta siihen, että sinne rakennetaan kokonaan uusi kulttuurikeskus. Täsmälleen samaan paikkaan, missä tämä palannut kansakoulu oli ollut, Iijoen varteen aivan semmoiseen mielettömän luonnonkauniiseen maisemaan. Ja nyt sitten kaikkien hämmästykseksi EU niin kuin myönsi tämmöisen tukirahoituksen. Se oli semmoisen 1 000 000 euron niin kuin luokkaa ja siinä oli se kunnan oma rahoitus semmoinen about 100 000. Eli
tietyllä tavalla ei paljon mitään. Ja sitten se rakennettiin, ja se rakennettiin nimenomaan siitä lähtökohdasta, että sinne tehdään ateljeet näille paikallisille taiteilijoille, mutta sen lisäksi sinne rakennettiin residenssi, eli taiteilijaresidenssi, joka tarkoitus oli sitten toimia niin kuin kunnan tämmöisenä niin kuin kansainvälisen taidevaihdon paikkana. Eli tämä oli kaikki, tämä toiminta lähti suoraan näiden taiteilijoiden tarpeista. Ja kunnassa oli vahva tahtotila. Päättäjät olivat sitä mieltä, että totta kai tämä on hienoa, me profiloidutaan tällä, let's do it. Aluksi nämä kiinteistöthän on siis koko ajan ollut kunnan, mutta aluksi silloin 2006, kun tämä keskus perustettiin, niin yhdistystoimija Kulttuurikauppila IRY pyöritti tätä toimintaa, mutta se Kulttuurikauppila IRY oli myös täysin kunnan resurssoima. Eli he eivät niin kuin joutuneet millään semmoisella niin kuin selkänahkaperiaatteella tekemään sitä hommaa, vaan heillä oli töissä toiminnanjohtaja, jonka palkan IIN kunta maksoi. Mutta myöhemmin tehtiin sitten semmoinen organisaatiouudistus, että tämä koko henkilöstöresurssi siirtyi IIN kunnalle. Ja nyt minä olen IIN kunnan työntekijä, tittelillä vastaava kulttuurituottaja. Ja tämähän tietenkin, kun te ajattelette pieniä kuntia ympäri maan, niin useissa on kulttuurituottaja, joissakin on vielä tämä vanha nimike kulttuurisihteeri, niin mä oon nyt sitten tämä vastaava kulttuurituottaja Iissä. Mun niin kun toiminnan ja tehtävien fokus on vain tämä taidekeskus Kulttuurikauppilan toimintojen pyörittäminen. Ja nykyään tässä kiinteistössä toimii keskuksen henkilökunta, eli minä ja minun vaihtuvat työntekijäni, kotitaiteilijat, 3 kotitaiteilijaa, ja sitten meillä on galleria, meillä on se mainittu taiteilijaresidenssi, ja lisäksi näissä tiloissa toimii IIN kansalaisopiston taidekoulu. Sen verran vielä avaan konseptia, että meillä on siis 2 rakennusta tässä. Eli se kansakoulurakennus oli alun perinkin 2-osainen, oli 2 rakennusta, joista toinen paloi ja toinen jäi jäljelle. Ja meillä on siis 2 tuossa toisessa talossa, tuossa vanhassa kansakoulussa, jossa se residenssi on, niin siinä on noin 300 neliötä. Ja tässä uudessa galleria-ateljeetilassa on semmoinen reilu 200 neliötä. Ja tässä näette kuvan nyt siitä just tästä niin kuin rakennetusta uudesta galleriatilarakennuksesta, kun tuosta menee eteenpäin, niin sen gallerian takana on sitten mun työhuone, ja jos nyt katsotte niin kuin tätä kuvaa, niin teidän takananne, selkänne takana olisi taiteilija Sanna Koiviston ateljee. Sitten tuolla toisella puolella on tosiaan tuo taiteilijaresidenssitila, se on semmoinen 94 asuntotyötila kokonaisuus, johon nykyään mahtuu yöpymään 2 niin kuin taiteilijakuntaa kerrallaan, eli 2 erillistä makuuhuonetta plus työtila. Ja tämä taiteilijaresidenssi on toiminut ihan siitä 2006 vuoden alusta saakka. Eli se oli niin kuin yksi näitä ikään kuin niitä kantavia teemoja tälle koko Kulttuurikauppilan toiminnalle. Sitten nämä resurssit on nyt useamman vuoden pysynyt sitten meillä tämmöisenä samana, josta tietyllä tavalla niin kuin koputan puuta, että hienoa, että näin on. Tämä kokonaisbudjetti on semmoinen suurin piirtein 173 000 euroa, ja siinä on palkkoja 74 000 ja ostopalveluja 35, vuokria 35, eli sisäisiä vuokria. Ja sitten meillä on vielä erikseen tämä meidän ArtI-biennaalin kautta julkisen taiteen tuotantoraha 25 000 euroa. Ja nyt tämä summa on aivan mitätön jossain IIN kunnan kokonaisbudjetissa, se on niin kuin muutama prosentti. Enkä minun aikanani ja tietääkseni ennen minuakaan ei ole koskaan kunnassa kyseenalaistettu sitä, etteikö tämä resurssi olisi tarvittava ja etteikö sitä joka vuosi taas laitettaisi eteenpäin. Mutta yksi näistä momenteista on semmoinen,
johon varsinkin viime aikoina, kun kuntien, pienten kuntien kuntatalous on kurjistunut, niin tähän Art e-Biennaali kautta niin julkinen taide, joka on erillinen 25 000, niin tähän tartutaan jokaisessa talousarviokeskustelussa. Ja aina on valtuutettuja päättäjiä, jotka kyseenalaistavat tämän rahan tarpeellisuuden. Se on pieni raha, se on naurettavan pieni raha. Jos katsotaan kunnan kokonaisbudjettia, niin se on jotain 3 promillea. Mutta se keskustelu, sitä käydään. Ja se kertoo siitä, että tämä on myös, ei tämä ole niin semmoinen ikuinen ruusuinen tila, että kaikki haluavat, että täällä on tämä taidekeskus, vaan se pitää joka vuosi erikseen perustella kuntalaisille, että miksi meillä on tämä. Ja nyt, jos minulla olisi enemmän aikaa, niin mä voisin teille kertoa siitä, miten tätä Art e-Biennaali kautta julkinen taiden rahaa vuodesta toiseen perustellaan. Mutta sanon tässä nopeasti sen, että yksi tapa perustella se on, että se on aina sidottu johonkin isompaan hankkeeseen, joka on jotenkin alueellisesti merkitty. Esimerkiksi Oulu 2026 hanke tai joku isompi julkisen taiteen hankinta IIN kunnalle, jotka molemmat esimerkiksi tällä hetkellä on päällänsä. Sitten meillä on näitä muita toimintoja, jotka tukee ja joita me niin kuin ikään kuin kulttuurikauppilana tuotetaan, niin on nämä meidän taidepuistot. Meillä on tämmöinen ympäristötaidepuisto tuossa Nelostien varrella Iissä, ja me tuotetaan joka toinen vuosi Art e-Biennaali tämmöistä kansainvälistä nykytaidetapahtumaa. Se on ollut ympäristötaidepainotus. Meillä on pienistä kunnista niin varmaan ensimmäinen pieni kunta Suomessa, jolla on taideohjelma, jonka mukaisesti mennään kohti vuotta 2026, eli tätä Oulun kulttuuripääkaupunkivuotta. Ja Art e-Biennaali on esimerkiksi mukana tässä Oulu 2026 vuoden hakukirjassa, että se tehdään niin kuin isona ja näyttävänä sitten vuonna 2026. Ja sitten me pyöritetään hankkeita. Ja nyt kun me Tainan kanssa tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin tuli puheeksi se, että monet tämmöiset niin kuin yhdistystoimijat, taidetoimijat, kuntatoimijat, joilla on niin kuin tämä kulttuurin paketti niin kuin hoidettavanaan, niin ovat niin kuin varovaisia näiden hankkeiden kanssa, koska tuntuu, että ne työllistää niin paljon. No, te voitte kuvitella, että kyllä se meilläkin on niin kuin kysymysmerkki, mutta me ollaan niin kuin koettu, tämä lähdehanke on ehkä osalle teistä tuttukin, se on silleen valtakunnallisesti aika tunnettu, jossa HYTE, sote-puolta tuodaan yhteen, eli viedään taidelähtöisiä menetelmiä ja sosiaali- ja terveyspalveluihin. Ja se on tuottanut meille sitten semmoinen asiantuntijaroolin täällä alueella, eli me ollaan nyt niin kuin vahvasti profiloiduttu tämmöiseksi kulttuurihyvinvoinnin asiantuntijaksi. Ja toinen tärkeä hanke on toi meidän residenssitoiminta, alueellisen residenssiverkoston rakentaminen, jonka kautta me ollaan sitten profiloiduttu alueelliseksi residenssitoimijan veturiksi. Ja nämä on meille supertärkeitä nämä hankkeet, ja toivon kovasti, että saadaan jonkunnäköistä jatkoa. Ja tietenkin tämä juurruttaminen on molemmissa hankkeissa nyt täysillä käynnissä, koska molemmat näistä isoista, nämä on semmoisia suurin piirtein 400 000 euron hankkeita molemmat, niin päättyvät sitten 2023. Mutta tässä se nyt oli. Vielä semmoisena summa summarumina voisin sanoa, että tosiaan perustamisen taustalla oli tämä taidetoimijoiden tilan tarve ihan niin kuin näissä kaikissa muissakin keisseissä, jotka ollaan kuultu. Ja vastassa oli sitten kuntatoimijan tahtotila siitä, että joo, lähdetään tekemään tätä yhdessä. Ja sitten tämä tämmöinen niin kuin jatkuva neuvottelu kunnan ja iiläisten kanssa siitä, että me haluamme, että täällä on tämä taidekeskuskulttuurikauppila. Siinä oli esitykseni. Kiitos. Kiitos, Ketta. Nyt meillä on aikaa keskustelulle.
Meillä on tässä, viimeiskin puhuin kovasti siinä meidän kuntataiteilijavebinaarissa, että kun lähdetään valihtamaan aina erilaisia esimerkkejä, erilaisia puheenvuoroja, niin siinä väistämättä jää hyviä esimerkkejä, jää löytymättä tai esille nostamatta. Joten kommentit myös sitten omien kaupunkien käytäntöjen näkökulmasta ovat tervetulleita. Semmoinen toivomus on, että kommenttipuheenvuoron pituus olisi korkeintaan 3 minuuttia. Ehdimme sitten kuulla useamman kommentin tai kysymyksen. Hei, voisinko aloittaa nyt heti tuon Jetan esityksen tiimoilta tämmöisellä niin kuin lämmittävällä kysymyksellä, että kun yleensähän niin kuin näissä niin kulttuuritalohankkeissa, niin aluksi on niin kuin kaksi asiaa, että toisaalta niin lähdetään tekemään, ehkä etenkin jos lähdetään taiteilijavetoisesti, niin vähän heikolla asiantuntemuksella ja lopuksi sitten tiedetään, mitä olisi pitänyt osata. Sitten jos se on kuntavetoinen, niin usein tehdään taas niin kuin ehkä liian hienoa, tehdään joku semmoinen palatsi, joka ei ehkä olekaan ihan sen mukaan niin kuin vastaa kaikkia tarpeita ja toisaalta saattaa olla taiteilijoille liian kallis, niin mä sain sen kuvan, että teille ei välttämättä siellä Iissäni törmätty näihin kumpaankaan, vaan oliko mitä tämmöisiä kokemuksia tämän prosessin aikana? Joo, siis hämmentävästi, niin tämä on ollut tosiaan tälle meidän yhteisölle ihan täydellinen tämä talo. Että siinä laitettiin viisaat päät yhteen ja saatiin nimenomaan arkkitehdiksi tämmöinen taidetiloja suunnitellut ihminen. Ja ne taiteilijat oli itse vahvasti mukana siinä ja sitten taas toisaalta kunnan kiinteistöpuoli oli vahvasti mukana siinä myös. Eli se oli semmoinen siinä oli niinku tähdet tosiaan niinku hyvässä asennossa, että et kaikki toimijat olivat mukana siinä prosessissa. Ja sillä saatiin, että et niinku, ja ne hinnat on myös, niinku, että minkälaisia vuokrahintoja nyt niinku meidän taiteilijat maksaa näistä ateljetiloista, niin ovat niinku olleet hyvin niin semmoiset kustannustehokkaat, että kukkaan niistäkin on aina välillä, niin kuin sanotaan, no korona-aikana me laitettiin sitten vähän tehtiin niin kuin moni muukin tilatoimia, että niin kuin vuokria puolitettiin ja näin, koska taiteilijoilla oli huono tilanne silloin koronan aikaan, mutta niin kuin periaatteessa nämä tilat on hyvin, niin kuin, mutta näitähän ei ole paljon, meillä on siis käytännössä vain 3 ateljetilaa, että sitten taas toisaalta ei, mulla ei onneksi myöskään ole mitään jonoa talon ulkopuolella, että milloin minä nyt pääsen sinne. Että niin kun meillä on sen verran vähän näitä meidän taiteilijoita, että oikeastaan ne, jotka ne ateljeetilat tarvitsivat, niin ne saivat ne tässä uudistuksen yhteydessä. Tai rakennuksen valmistumisen yhteydessä. Arja Laitisella olisi kysymys seuraavana. Joo, ehkä Vesalle ja Annikalle tuossa hauskasti tuli esille just tämä pitkä verkostotyö. Ja sitten toisaalta ehkä molemmatkin vähän painottivat sitä, että eri taiteen alojen toimijoiden pitää pystyä tekemään yhteistyötä. Annikalla on hyvä käsitys, kuinka kauan on pystyttävä tekemään yhteistyötä, että alkaa sujua, ja miten sitten Vesa ajattelet, että toteutuiko Jyväskylässä tämä yhteistyö? Kumpi aloittaa? Mä voin vastata ensin. Jyväskylässä siellä tuli niin monia haasteita siinä prosessissa. Kulttuuritalon perustamisessa oli näitä kaavoitushaasteita ja myöskin näitä remonttihaasteita, että niin kuin päästiin sitten tilaan, niin se itse asiassa sanoisi, että se lujitti se pitkä suunnitteluvaihe sitä porukan yhtenäisyyttä ja verkoston yhtenäisyyttä, että ilman sitä niin kuin, että jouduttiin taistelemaan sitä tilasta niin paljon, niin mä veikkaisin, että ei olisi ehkä niin helppo tilanne, mutta siinä kun jouduttiin suunnittelemaan sitä työtä niin monta vuotta yhdessä, niin se lujitti sitä porukkaa ja
koko sen kasaan, että mä luulen, että siksi yhteistyö on siellä alkanut tosi hyvin käyntiin. Joo, mä voin jatkaa tuosta vielä. Meillä on tosiaan tämä taidekahvit-verkosto, mikä on tuota yhteistyön tekemisen mallia lujittanut tosi paljon, mutta kyllä tässä niin kuin viime vuoden aikana eri neuvotteluissa tuli vastaan sellaisia kommentteja päättäjiltä, jotka on ollut niin kuin aikaisemmissa tilakeskusteluissa ja tilakriiseissä ja tilahankkeissa mukana. Ja oli selkeästi olemassa tällaista pelkoa siitä, että taidetoimijat ei pysty yhteistyöhön. Että osa tätä meidän vaikuttamiskampanjaa oli siis kertoa, että kyllä pystymme, että se on, että nyt on nyt. Ja niin kuin tämä yhteistyön määrä on lisääntynyt tavattomasti ja se tahtotila on yhteinen ja ne tavoitteet on yhteisiä. Että se oli yksi meidän kamppiksen kärkiä tehdä se selväksi, että tässä ollaan yhteisellä asialla. Ja tavallaan tuoda myös esiin se, että se niin kuin, että on sitä kompromissihalukkuutta, että ymmärretään, että on niin kuin taloudellisia realiteetteja esimerkiksi. Niin kuin taiteen talosta on karkeasti sanottuna varattu 60% taide- ja kulttuuritoimijoille ja 40% kaupallisille toimijoille, eli luovien alojen toimijoille. Et ei me edes lähdetty tavoittelemaan 100% taide- ja kulttuuritoimijoille, koska me tehtiin itse niitä taloudellisia laskelmia ja todettiin, että ei se onnistu. Että semmoinen niin kuin realismin taju on jotenkin myös sellainen, niin kuin mikä niin kuin tekee sitä sellaista yhtenäisyyttä, että kun sitoudutaan niihin niin kuin realiteetteihin, niin siitä tulee semmoinen niin kuin ymmärrys myös. Nämä mä ehkä tässä vaiheessa mainitsisin. Mari Aholaisella on seuraava puheenvuoro. Joo, kiitoksia. Joo, aivan kuten Vesa sanoi, niin kyllä ne vaikeudet kyllä tiivisti sitä porukkaa Jyväskylässä ja se havainto täytyy tehdä, että varmasti se semmoinen niin kuin yhteistyön ymmärrys ja voima on niin kuin tavallaan sitten säteily siinä niin kuin laajemminkin, että tavallaan tällaisia niin kuin se taiteen vapaan kentän toimijat on kyllä löytäneet sitten toisiaan niin kuin monessa muussakin asioissa, että ei pelkästään sitten niin kuin tämän Villa Raanan niin kuin yhteydessä, että se on ollut niin kuin tosi hyvä havaita ja tavallaan löytynyt ikään kuin sellainen yhteistyöverkosto ja niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin tiettyjen niin kuin luottotyyppien niin kuin tavallaan kanssa vuorovaikutus, että voi heittää jonkun keskusteluaiheen sinne, joka on niin kuin tavallaan liittyy vaikka niin kuin kaupungin toimintoihin tai yhdistysten toimintoihin tai nimenomaan siihen vuorovaikutukseen. Et se on niinku tavallaan yksi tämmöinen, jos hakee tällaisia spillovereita ja positiivisia vaikutuksia vielä, mitkä siitä on lähteneet. Mutta kysymyksenä vielä tuonne Annikalle, kun mainitsit nuo oppilaitokset ja ammattikorkeakoulu, niin minkälaista se oli ihan niinku se yhteistyö siellä? Et mitä te niinku haitte ja mikä oli se, niinku se oppilaitosten anti tähän teille? No meillä oli esimerkiksi tämän Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuksen kanssa, kun me mietittiin viime vuonna tämmöisiä niin kuin seminaarisarjoja ja työpajoja, että miten tätä niin kuin taiteen talon visioa ja konseptia voisi edelleen kehittää. Ja näistä ollaan siis Turun kaupungin kanssa myös yhteistyössä ideoitu. Niin tulevaisuuden tutkimuskeskus oli yksi, kenen kanssa tehtiin tämmöinen niin kuin hyvin alustava, mutta että ollaan mielellään yhteistyössä. Ja sieltä niin kuin tuli ideoita myös siihen, että minkälaista se yhteistyö voisi olla ja minkä tyyppistä esimerkiksi työpajatoimintaa heillä voisi olla tarjolla. Sitten taas meillähän on Turussa taideakatemia, Turun ammattikorkeakoulun taideakatemia. Ja itse asiassa paraikaa just nyt taideakatemian kuvataiteesta valmistuvien päättönäyttely on Taiteen talossa ja Turun taidehallista kahdessa eri lokaatiossa. Mutta on ensimmäinen näyttely, mikä Taiteen talossa on ja se on nyt jo päällä, vaikka meidän toiminta ei ole virallisesti edes käynnistynyt. Eli ihan tosi konkreettista yhteistyötä. Ja näissä meidän niin kuin taidetoimijoiden omissa seminaareissa ja työpajoissa meillä on ollut paljonkin visiointia sellaisesta tiiviistä yhteistyöstä, mikä liittyy tietenkin tämmöiseen työharjoitteluun ja sitten kansainvälistymisaspekteihin ja sen tyyppiseen toimintaan. Että kunhan toiminta saadaan käyntiin, niin mä luulen, että näitä ideoita tullaan kyllä hyödyntämään, mitä tässä vuoden aikana kerätty.
Hanneli Kolsio, ole hyvä. Nyt taitaa mikrofoni olla vielä kiinni. No niin, nyt. Nyt kuuluu. Hei, vilautan itseni ja me ainakin Vianamo ja Esan kanssa tunnemme toisemme. Mä olen täällä Raumalla ollut 16 vuotta Annika Dahlstenina. Eli mulla olisi ihan hirveästi sut kysyttävää. Meillä on tuossa kirjaston vieressä Sepän talo, joka on rakennettu 25. Ja mä olen tosiaan 16 vuotta yrittänyt saada siihen peltikattoa. Ja nyt se on pari viikkoa sitten aloitettiin rakentamaan sitä peltikattoa. Ja meillä on Raumalla taiteilijoiden kanssa, siis mä en Raumassa taiteilijavierasohjelman toiminnanjohtaja, eli residenssin toiminnanjohtaja, ja olen käynyt Iissä, kyllä tunnen tapauksen ja iiläisiä paljonkin. Niin mitä minun piti sanoa? Niin 25 rakennettu vanha talo, ja taidetoimijoiden kesken toimii tosi hyvin yhteistyö, mutta se, että ollaan kaupunki saatu tähän sit niinku mukaan niinku ihan viimeisen päälle niinku päättäjien mukaan, niin siinä on ollutkin sitten melkein 20 vuoden prosessi. Ja on keskusteltu, että onko se Raumars, kuka sitä pitää, vai yhdistys, vai kuka sitä pitää, vai miten siihen saadaan eri sitten niinku rahoittajiin mukaan. Ja Raumars on suurimmaksi osaksi siinä nyt sitten niin kuin rahoittamassa sitä, mutta siitä puuttuu vielä siitä, mitä kaupunki haluaa siitä vuokraa siitä talosta. Ja se on täysin semmoisessa kunnossa, että siellä ei ole vettä, ei lämmitystä, ei sähköä. Ja tosi paljon menee remontissa uusiksi myös hirsiosioita, mutta suurin osa on onneksi tervettä, hyvää hirttä. Ja siinä on tarkoitus tulla residenssitilat ja näyttelytilat taiteilijoille. Mutta tämä sitten tosiaan, onko se yhdistys, kuka sitä vetää, onko se Raumars, kuka sitä vetää ja millä palkalla sitä vedetään. Mä oon tehnyt sitä 16 vuotta harrastuksena. Niin. Niin. Mutta toivottavasti muutaman vuoden kuluttua meilläkin on sellainen paikka, jossa olisi ammattitaiteilijoille näyttelytila. Et viime kesän siellä oli muun muassa Juri Tapio Kalliola, vuoden itse taiteilija. Ja mä olen 2014 vuodesta lähtien järjestänyt siellä joka kesä taidenäyttelyitä. Sekä Raumars-taiteilijoiden että sitten muiden taiteilijoiden. Tämmöinen. Kyllä. Mä voin tähän heti kommentoida, että jo viime kesänä tosiaan olin silloin, kun oli Jori Tapio Kalliolla näyttely siellä itsekin paikan päällä ja pääsin tutustumaan taloon hyvinkin. Ja se on, aluksi sehän on ihan Rauman ykköspaikalla oleva talo. Tulee melkein mieleen, että jos olisi tyhjillään, kaupunki olisi varmaan kunnostanut sen jo. En tiedä, mitä olisi siitä tehnyt, mutta tämä on joskus sitä ajautuu tämmöiseen jonkunlaiseen, niin kuin miten sanotaan, että tilanne, niin kuin tämmöiseen pysähtyneisyyden tilaan, niin kuin varmaan Raumalla on käynyt. Ja se oli hyvin sanottu, että hän niin kuin nimenomaan, että Hannele on se Rauman Annika Dahlsten, mutta niin Annika, sä voisitkin jatkaa tästä, mitä haluatkin sanoa. No, mä nappaan tästä kiinni. Kuulostaa tosi hienolta projektilta ja toivon, että pääsitte eteenpäin asiassa. Ensimmäiset ajatukset, mitkä mulla tulee, liittyy tietenkin siihen sellaiseen kumppanuusajatteluun, että minkälainen kumppani te olette kunnalle ja kunnan kanssa ja mitä se yhteistyö voisi olla, mitä kunta voi tarjota teille ja mitä te voitte tarjota kunnalle. Et ehkä sellaisesta niin kuin kumppanuusnäkökulmasta lähtisin itse purkamaan. Vesalla oli siinä viimeisessä slaidissa hyvin koottu tähän vaikuttamiseen liittyviä niin kuin näkökohtia, mitä me toteutettiin täällä Turussa meidän vaikuttamistyössä. Eli se semmoinen niin kuin yhteistyön täytyy hyödyttää molempia. Sieltä kautta lähtisin ehkä hakemaan. Ja jotenkin koko ajanhan sitä joutuu tässä työssä muistuttamaan siitä, miten tärkeä merkitys kulttuurilla on esimerkiksi bruttokansantuotteelle. Se on siis suurempi kuin metsätalous tai matkailu, sen osuus. Ja tämä on vaan sitä niin kuin faktaa, mikä täytyy muistuttaa, että me puhutaan niin tärkeästä elinkeinosta.
Ja sitten puhumattakaan niin kuin kulttuurin hyvinvointivaikutuksista, joista on myös WHO:lta hyvää niin kuin dataa, eli niin kuin kannustan tähän tämmöiseen niin kuin faktapohjaiseen vaikuttamistyöhön. Se on jotenkin se, millä niin kuin mun mielestä on ollut helppo päästä keskusteluyhteyteen päättäjien ja virkamiesten kanssa, et kun on se semmoinen niin kuin yhteinen sanasto ja kieli. Sillä mä ajattelen, että meidän kampanjassa päästiin näin pitkälle. Ehkä se kummempaa osaa sulle vinkata. Joo, ehkä se just onkin tämä kieli, mikä puuttuu taidetoimijoilta vs. sitten päättäjiltä tai niin kuin teknisen alan ihmisiltä, jotka miettivät vain, että kuinka paljon satama tuottaa ja kuinka paljon kulttuuriin menee rahaa. Ja valitettavasti mä en alusta asti päässyt olemaan mukaan, että mä tulin vasta tuossa puoli jotain kolme aikaa, että mä en ole ihan kaikki kuullut, mitä täällä on puhuttu. Mutta Vesankin puheenvuoro näkyy, että tästä tulee tallenne Taiken YouTube-kanavalle, niin pääsit tutustua Vesan tosi hyvin slaideihin sitä kautta ja esitykseen. Mutta tuossa kielessä on ihan samaa mieltä sun kanssa, että et musta tuntuu, että kaikki isommat taito- ja kulttuurin hankkeet tarvii välittäjää, eli sitä, joka osaa niiden kahden eri osapuolen, jotka saattaa olla kaukanakin toisistaan, niin molempaa sanastoa, sitä molempien kieltä, ja pystyy tuottamaan sen sellaisen niin kuin sillan siihen väliin ja edesauttamaan sitä yhteistyötä. Joo, ja mitä mä nyt olen, mä olen viime vuoden... Monena vuonna olen hypännyt kaupungintalolla kyllä tosi paljon eri kokoonpanoissa, mutta viime vuonna taas uudestaan. Ja on ollut kyllä hirveän hyviä keskusteluja ja asia on mennyt kivasti eteenpäin. Hienoa, tosi kiva kuulla ja onnea ja menestystä teille. Se onkin varmaan tämä olennainen asia, että keskusteluyhteys löytyy. Että mitä on itsekin seurannut pitkään tilakeskusteluja, niin niissä usein voi olla, että oletetaan, että halutaan jotain tietynlaista ja sitten se yhteinen ymmärrys siitä tavoitteesta ei välttämättä sit olekaan niin sekä taidekentän sisällä eikä sitten varsinkaan sitten rahoittaja- tai kuntakentälle päin. Meillä on Merimaija Näykki. Laitoit linkin Tampereen mallista. Haluatko sitä lyhyesti kommentoida? Oletko vielä linjoilla? Joo, täällä ollaan. Hei vaan. Se on siis se vastaa toki tosi erilaiseen tarpeeseen kuin nämä talot ja muut, mitä kunnat pykää. Se on siis... Mä edustan itse siis freelancer-taiteilijaa, joka on juurikin, kun Tampere haki kulttuuripääkaupungiksi, niin sitä kautta päätynyt tähän keskusteluyhteyteen, mistä juuri puhuttiin kaupungin kanssa. Ja sitten me kehitettiin tämä välitilamalli, jonka ajatus on siis se, että kun kaupungilla on tyhjiä tiloja, jotka on väliaikaisesti tyhjillään, etsitään vuokralaista tai jotain muuta, on menossa purkuun tai muuta, niin sitten niitä tarjottaisiin kulttuuritoimijoiden käyttöön näin niin kuin väliaikaisesti. Ja nyt meillä on ensimmäinen avoin haku. Mä itse toteutin semmoisen pilottiversion tästä tuossa vuodenvaihteessa, semmoinen kuin Narttu Live. Ja se sitten johti siihen, että saatiin 3 tilaa hakuun ja nyt sitten katsotaan paljonko. Ilmeisesti niitä hakemuksia on nyt jo tullut aika hyvin, että semmoiselle 6 kuukauden käytöllekin löytyy, varsinkin tässä freelancer- ja projektimallisessa vapaalla kentällä tarvetta, ja ne tilat on tosi erilaisia. Mä itse toivon tosi paljon, että se synnyttää myös sellaista erilaista tapaa tehdä taidetta, että mitä vaikka se esittävä taide voi olla ilman sitä teatteria ja katsomua semmoisessa perinteisessä muodossa, niin se haastaa myös taiteilijat, ja sitten toisaalta se antaa kunnalle sellaista hyvää pöhinää semmoisiin paikkoihin, mitkä saattaa olla jotenkin vähän, vaikka tuossa Tampereen Pyynikin uimahallilla on pitkään ollut tyhjillään näitä niin kuin liiketiloja, joihin on tosi vaikea löytää vuokralaista, kun Tampereen keskusta tuntuu siirtyvän tuonne toiseen suuntaan koko ajan, niin kuin Tammelan suuntaan. Niin jos sinne saataisiin kulttuurin kautta vähän sellaista, että hei, täälläkin vielä tapahtuu niin kuin tunnelmaa, niin se varmasti on myös kaupungin etu.
mutta voin siitä kertoa lisää, jos on jotain kysyttävää, mutta tuossa se malli nyt pähkinänkuoressa on. Kiitos. Tämä onkin varmasti aika iso toinen tulokulma, tai merkittävä toinen tulokulma, että taidekentällä nimenomaan tarvitaan lyhytaikaista tilaa ja nimenomaan harjoitustilaa, ei vain ja ainoastaan sitten, niin että isot tilahankkeet on sitten taas paljon massiivisempia, että lyhytaikaisempikin käyttö on ja varmaan niin kuin vielä kysytympää tietyllä tavalla. Kaisa Koskela, sinulla olisi puheenvuoropyyntö. Ole hyvä. Moikka. Kiitos tosi kiinnostavista puheenvuoroista. Tuosta itse asiassa tuosta Tampereen välitilamallista niin ollaan yhteistuumin hankkeen voimin tekemässä jonkinlaista tilaisuutta tai tilaisuuden osaa tuossa syksyllä, että se voi laittaa jo korvan taakse. Mutta sitä olisin mä miettinyt, että tavallaan tässä ehkä tuli sillain niin kuin sieltä niin kuin sen niin kuin kehittäjän tai kulttuuritoimijoiden näkökulmasta paljon sitä, että miten niin kuin saa yhteistyön suimaan, mutta minkälaisia ajatuksia tulee siitä, että mitä niin kuin kunnan virkahenkilön tai vaikka päättäjän, miten hän voisi niin kuin jotenkin edesauttaa sitä yhteistyötä tai olisiko jotain semmoista uutta näkökulmaa, joka kannattaisi ottaa huomioon. No, Esa mainitsi tämän, että tavallaan ehkä ajatellaan liian suuresti ja tehdään niin kuin niistä käytännön tarpeista, ei välttämättä lähde se kaikki suunnittelu, mutta että mitä muuta tulee mieleen tai ihan kaikille. Jos mä aloitan tuohon vastaamisen jotenkin, musta tuntuu, että niinku sellaiset niinku mahdollisimman erilaisien yhteistyökuvioiden pohtiminen, että mitä ne voi olla, että ei niinku, jos kunta on tavannut joko tarjota tilaa tai rahaa ja että ne on ne perinteiset jutut, niin sellaisen niinku isomman yhteistyökumppanuuden ja sellaisen kokonaisuuden luomisen eri toimintoja kohtaan tai tiloja kohtaan tai toimijoita kohtaan mun mielestä on siinä mielessä parempi, että se tarjoaa niin kuin jonkunnäköistä pysyvyyttä, jos tehdään, niin kuin, että se ei ole vain pelkkää sellaista yksisuuntaista rahan vierittämistä tai tilan vierittämistä yhteen suuntaan, vaan siitä saadaan sellainen niin kuin jatkumo, joka antaa sellaista ehkä niin kuin paremman kivijalan sille toiminnalle, kun siihen pystyy luottamaan niin kuin molemmin puolin, että siitä on molemmin puolista hyötyä. Niin mä sanoisin, että se olisi niin kuin se, että mitä mä kehotan ihan kaikkia kuntatoimijoita myöskin miettimään, että mitä ne erilaiset tavat on, miten sitä kulttuuriväkeä voisi tukea. Joo, mä oon... Sano vaan. Mä voisin niin sillä tavalla kompata, että kun tässä alun perin Vesaa kompata siinä, että juuri tämmöinen niin kuin pitkäjänteinen ja tämä strategiatyöhän on yksi semmoinen asia, joka on loistava käsikassara, että nyt kaikki valtuustot tekevät uusia kuntastrategioita ja niin jos niiden puitteissa päästään semmoiseen niin kuin yhteistoiminnan kehittämiseen, toiminnan kehittämisen strategisten suuntaviivojen niin kuin yhteiseen rakentamiseen, että ollaan niin kuin kaikki sillä samalla lehdellä siitä, että tämä on niinku osa, että meidänkin on ollut hyvin vaikea saada meidän niinku toiminnan kokonaisuutta näkymään niinku strategisessa visiossa, mutta me pyritään sinne koko ajan aktiivisesti. Ja sitten kun sinne päästään ja siellä pääsee niinku keskustelemaan päättäjien kanssa, eli toisin sanoen päättäjät voivat aukaista kulttuuritoimijoille sen tien sinne strategiseen keskusteluun. Joo, tässä on tullut tosi tärkeitä ja hyviä pointteja. Mä nostasin tuon asiantuntijuuden nyt sit, niin kuin näiden lisäksi. Et se on mun mielestä se, minkä merkitystä ei voi niin kuin koskaan aliarvioida. Meillä oli meidän viimeisimmässä seminaarissa marraskuussa, mikä me järjestettiin taidetoimijat Turussa ja Turun kaupunki yhteistyössä, niin yhtenä puhujista tutkija Sampo Ruoppila Turun yliopistosta, ja hän puhui nimenomaan näistä vapaista taidetaloista, taidetiloista,
mitkä on onnistumisen edellytyksiä ja millaista se toiminnan tulee olla luonteeltaan. Ja hänellä oli tosi vahvana teesinä se, että onnistunut taidetila lähtee siitä, että sen toiminta ja sisällön suunnittelu on taidetoimijoiden omissa käsissä. Eli se tavallaan se luotto ja luottamus kaupungilta ja kunnalta siihen, että nämä taide- ja kulttuuritoimijat ovat tämän alan asiantuntijoita ja heidän käsissään saadaan parasta mahdollista sisältöä, niin se on minusta tosi tärkeää, että sitä ei voi olla niin kuin korostamatta liikaa. Ja meillä oli myös yhtenä puhujista oli toi Raine Heikkinen Kaapelitalolta ja hänellä oli ihan sama viesti, eli käytännön työstä Kaapelilla huomannut tämän, että taidetoimijoiden käsissä tulee laadukasta sisältöä. Ja se on se, mistä se talo sitten tullaan tuntemaan. Ja se on se, mikä tuo sille kunnalle ja kaupungille sen lisäarvon, minkä takia se satsaus kannatti. Kiitos. Yksi puheenvuoro vielä. Mari Aholainen, ja sitten meillä on aika lopussa. Kiitoksia. Minä yritän olla nopea. Joo, tuo strategia-asia on todella tärkeä. Mä sillä tavalla voin sanoa Jyväskylästä nyt, että meidän kulttuurisuunnitelma, joka on tässä ihan niin kuin valmistumassa, niin meidän kulttuurisuunnitelman sisällöt, kolme teemaa, joista tilat on nimenomaan yksi, niin on presiis samat kuin mitä kaupunkistrategiassa on, joka hyväksyttiin vuodenvaihteessa. Eli tavallaan haluttiin ne siihen identtisesti molemmille tasoille, että se kaupunkistrategia vetää kulttuurisuunnitelmaa, joka vetää niitä toimenpiteitä, joita sitten niin kuin sinne laitetaan. Ja tuota olisin halunnut ehkä vielä vähän niin kuin kysyäkin, että jotenkin mä itse koen, että hirveän tärkeää on myös niin kuin taidetoimijoiden, päättäjien ja sitten myös virkamiesten tämmöinen niin kuin epämuodollinen vuorovaikutus, sellaiset sosiaaliset tilanteet, joissa pystytään olemaan niin kuin ilman virallista kokousolosuhdetta. Ja jotenkin näen oman roolini aika paljon nyt siinä kohti, että täytyy niin kuin lykkiä niin kuin joukkoja kasaan, että me saadaan luotua niitä rakenteita, jolla me päästään kohti niitä meidän niin kuin strategisia tavoitteita. Mutta tunnistatteko te tämän sosiaalisen ulottuvuuden tärkeyden? Kyllä aivan ehdottomasti. Ja tämä korona-aika on ollut haasteellista sen kanssa. Mutta niin kuin minä omassakin pressissä sanoin, niin yksi tärkeimpiä vaikuttamisen muotoja oli nimenomaan nämä käynnit kohteessa, eli henkilökohtaiset käynnit. Niistä oli niin kuin tavattoman paljon hyötyä tavattoman lyhyellä aikapanoksella siinä, että pystyy kasvokkain kertomaan, mistä tässä on kyse, mistä siinä konseptissa on kyse. Et ihan samaa mieltä on kyllä Marin kanssa. Oliko teillä? Samaa mieltä. Ja sitten tämmöinen vanha-aikainen loppauskaan ei ole pahitteeksi, että kutsutaan niin kuin tärkeitä henkilöitä niin kuin tapahtumiin, niin järjestetään jotain semmoista, niin kuin johon kaikki haluavat tulla. Että meillä on tämä ihana ilmastoareena, joka on ollut sitten semmoinen foorumi, että kaikki haluaa aina tulla sinne. Ja mä siellä monesti sitten olen löpissyt meidän päättäjien kanssa. Ja siis että just tämmöisiä, että on jotain sellaisia tilaisuuksia ja sitten on itse niin kuin vähän niin kuin aktiivinen siinä loppaamisessa myös, että tulkaa katsomaan ja tutustumaan ja näin. Mä ehkä vielä kommentoin tuohon, että huomaan myöskin sen, että aika usein näitä kulttuurin työläisiä pyöritetään niin kuin erinäköisissä työpajoissa ja vastaavissa, jossa ei välttämättä ole se maali kovin helposti näkyvissä tai se niin kuin hyöty, ja se usein saattaa väsyttääkin myöskin sitä porukkaa, että toivoisin, että tällaisista niin kuin tilaisuuksista myöskin löytyisi sellainen niin kuin ajatus, että siellä olisi joku tavoite siellä perässä, ja et varsinkin jos niin kuin kaupunki järjestää sellaisen, että olen tällaistakin kritiikkiä kuullut, että taas meillä teetettiin työt työpajassa. Kiitos puhujille. Ruvetaan tässä vaiheessa lopettelemaan. Aika ollaan jo yli 3:30. Tilakysymykset. Nyt kuultiin kaksi onnistunutta esimerkkiä. Meillä on ollut linjoilla myös Taiteen tilat -verkoston tila vastaavia useammasta eri kaupungista ja näissä
on todettu sekin, että aina ei mene näin sujuvasti, eli tilat ovat erityisen kimurantteja, kehitettäviä, edistettäviä asioita. Ja tässä voi varmaankin vetää yhteen, että yksi tämmöinen niin kuin toimijoiden näkökulmasta on tärkeää se verkostoituminen, yhteistyö ja sitten taas toisaalta sitten kuntanäkökulmasta kuunteleminen ja sitten siitä niin yhteisten ratkaisujen hakeminen. Mä näytän, meillä on 2 kuntailtapäivää tulossa tähän keväälle vielä. Yritän saada sujuvasti tänne niin näkyviin, mutta katsotaan miten siinä käy. Nyt keväällä jatketaan seuraavan kerran reilua taidetta kunnassa -teemalla, eli kuinka hankkia taiteilijan palveluja kuntaan. Ja sitten meillä on vielä niin siinä toukokuussa, miten kunnalle tarjotaan taidepalveluja aiheena. Poliittinen vaikuttaminen on pyörinyt meillä nyt tämmöisenä niin kuin erityisenä teemana tuonne syyspuolelle. Se sopisi ihan hyvin ajatellen niin lähestyviä eduskuntavaalejakin. Ja laitetaan teille myöskin tässä linkin yhteydessä kyselyä, vähän äänestystä siitä, että mistä aiheesta te haluaisitte alustuksia kuulla. Kiitos kaikille vielä Taiken puolesta. Toivottavasti tavataan tässä keväällä ja kesällä ja varsinkin syksyä kohdin myös livenä, mutta näitä webinaareja jatkamme vielä nyt keväälläkin. Laitan myös tässä linkin mukana niin myös osallistumislinkkiä niihin, että pääsee niihin suoraan ilmoittautumaan.